ensi ilta. Tänään loppuelämäni ensimmäinen päivä on. Liityn ihmiseksi joukkoon ihmisten. Vaikka tiedän etsin. Eli 65 lippua on ennakkovarattu. Mennään katsomaan, minkä verran siellä yleisöä tällä hetkellä on paikalla. Kahvi on. Mokkapiirak, mitä se on? Mokkapaloja. Se vain helpottaa, kun asioista saadaan selkoa. Viehättävä lipunmyyjämme. Se oli hankala sanoa. Valehtelu on vaikeaa. No niin, täällä on vähän tämmöinen yleinen vaellus käynnissä. Kaikki hermoilee omalla tavallaan. Nämä kaksi kiusaa minua hermostuneisuutta ja mä vaan kävelen ja vedän astmapiipusta happea lisää. Kaikki hyvin. Hyvin se menee, eikö Mekki? Se on ensimmäinen ohjaus on aina, kato Teemu, semmonen, sitä vaan toivoo, että se menisi hyvin, mutta eihän se tuu menemään.